Nyt. Noniin. Tässä videossa me pelataan Escape Roomia. Meillä on 12 minuuttia näköjään aikaa. Eli lähdetään ehtimään. Tässä pitää vai kunnolla ehkä. Tää tänne pääsee tänne. Ei nyt. Etitään onks täällä jotain. Mitä tässä tapahtuu? Tässä tapahtui äsken jotain. Niin tapahtuu. Tässä on 2. Ei! Odota, mene tuohon. Kultaselle. Tuohon kultaselle. Katsotaan, jos tapahtuu jotakin. Vähän. Ei. Tää hitsiä. Nyt on kyllä aika hassu. Tää meidän pitää tehdä. No fireworks. No fireworks, okei. No miten me päästään tästä ohi? Mitä äsken tapahtui vai jotain? Jättä. Taas. Minulla ei. Nyt ei kun tää meni erilleen. Kaho! Mitä? Meidän pitää saada... Sinun pitää työntää nää. Niin. Noin. Noin. Ahaa, nyt mä tän tajusin. Tässä mä sitten. Ei täällä nyt mitään työnnettävääkään. Etsitään jos täällä on joku nappi. Ei tää kyllä tästäkään tänne pääse. Olisikohan tää jo tapahtunut? Ei. Tässä on joku iron block ja sitten tässä on pankki. Mitä hitsiä? Journalismia, jolla on merkitystä. Täällä on eri kukkaruukkuja. Tässä on barreli. Vihreä viimeinen. Mitä siellä on? Kaho. Me päästiin tänne. Niin tossa okei, no fireworks. Storage. Täällä on nuolia. Hei, tässä on joku ruumi. Se on nuoli. Me pitää varmaan pistää jotain. Hei. That note block is so annoying. People keep doing high notes. Mä kuulin. Avaa ruumi. Täällä on chest. Täällä on... Hei. Täällä on nuoli ylöspäin. Pinkki nuoli ylöspäin. Pinkki nuoli ylöspäin. Joo. Se on. Sitten meidän pitää etsiä jotain kuvia. Kait. Tai etin joka ikinen polo. Hei, täällä katossa. Sininen oikealle. Joo. Noin. Sitten vielä onko joku vihreä? Kyllä vihreä pitäis. Oota. Notebook. Eikö niin kun mä painoin siitä, niin sit tuli tää musiikki. Vihreä. Mitä? Mä tein jotain. Näköjään. Mä soitin Hei, vihreä oikein. Joo. Soitin sitten notebookia vaan. Noin. No, avautukohan tää ovi täällä? Tämä. Meillä on nää 4 minuuttia. Olisikohan pitänyt tehdä tää jotenkin uudestaan. Barrieri, täällä on lasipulloja. Me pitää varmaan tehdä joku potio, niin. Ja onkohan tää missä... Täällä on... Journalismia, jolla on merkitystä. Tää vaan Mä tajusin. Täällä on... Näetkö sä tässä? Tässä on... Kerro mulle, että...
puolille. Tää on täys. Sun pitää täyttää nämä. Ja sitten toi yksi on niinku yhtä vai täys kai. Tuo muistaakseni sitten tähän tarvitaan vaan. Noin. Noin, fantastic. Hei, tuo vaan muuten värejä, no toi on varmaan joku tehtävä. Vihreä, pinkki, keltainen, sinipunainen. Mä otan nopea tuosta screenshoti. Okei. Hieno. Tätä voi. Vain blue candive. Tänne pääsee nyt. Tää kynttilöitä. Tommonen vihreä. Sininen. Vaan kestää joku 5 sekkaa. Tää hitsiä. Eiku hetken, nyt mä tajusin mitä tässä pitää tehdä. No, Katua. Sitten jostain tänne. ei kun niin se vaan mennä värit. Niin, joo, eka vihreä. Kaikki vihreät varmaan. Eiku se täällähän on vaan yksi vihreä kai. Niin se Vihreä. on päivä. Vihreä on Pink. päivä nyt. Okei, pinkki. Päivä. Keltainen. Joo, mä käyn jostain ettis. Ja no niin, nyt on tääkin. Sininen. Tossa ja sitten vielä. Punainen. Missäkään se nyt oli? Eiku se on täällä. Eiku se on täällä. Tässä. Joo, mutta No nämä 50 sekkaa, olisiko pitänyt tehdä tää silleen, että on tästä jotta tuo alkunokkaan. ei tuonne näköjään tuli. Onkohan tää Journalismia, jolla on merkitystä. Joo, tämä. 30 sekkaa. Mitä piruletta? Tuonne Mikä tää speedrun? pitää mennä.